kaikille katsojille. Tämän viikon aiheita ovat keskiviikon The Jam, torstain ja perjantain After Dark Clubi, lauantain munabileet ja bonuspäivänä tasa-arvoisuuden nimissä teille kaikille katsojille Pipari sunnuntai. Oikein hyvää iltaa, arvoisat katsojat. Ja tämän pääsiäisviikon aiheisiin. Keskiviikkona The Jameissa illan viihtyvyydestä pitää huolen DJ Eiro. Alueelle ilmainen sisään pääsy. Nyt hypätään torstaihin. Torstain ja perjantain klubi After Dark esittelyä kaipaa. Paitsi että perjantaina ensimmäinen tunti kaikille ilmaiseksi sisään. Lauantaina pääsiäisviikonlopun kruunaa munapileet. Sisään vaan vaikkei seisokkaan. Ja tasa-arvoisuuden vuoksi erikoispäivä, aukiolopäivä, sunnuntai. Pipari sunnuntai. Hyvät naiset ja herrat, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin palaamme jälleen viikon kuluttua. Nähdään Helsingin onnella.